Okei, mä räppään mun velipoika Tassesta. Ja oikeastaan myöskin, no niin, Tassesta. Yeah, Tasse on hyvä velipoika. Me aina puhutaan TC:ssä paskaa. Ja sit siellä on TC:ssä Väiski, Väinö, me nörpötellään aina paskaa, sinne striimaa mulle heidän pelivideoita. Ne tulee mulle joku päivä kesällä kahville. Mä oon ne kutsunut. Tasse on paras velipoika ikinä. Paras ystävä, se on aina auttanut mua menemään elämässä eteenpäin. Tasse on kingi boy, niinku Väiskikin kingi boy. Tasse on paras velipoika ja Väinökin. Ne on kingi poikia, varsinkin Tasse. Tää räppi on henkilökohtaisesti